No niin, moro. Jonkin sortin esittelyvideota tästä mankista. Niin tää on 99 vuosimalli orkkismanki. Tää on orkkis ja orkkis. Ei siinä varmaan muuta orkkista oo kuin tuo runko enää. Mä oon vaihtanut siihen kaiken. Niin. Sitten Samurai 110 vissiin kaikki no kone ja kaasari ja muut systeemit. Siinä. Ja välit on 14.35. Ja niin. Silloin kun meikä tää sain, niin oli tässä silloin kaikki suunnilleen orkkista. Että tässä oli niinku kummatkin keskiöt ja keula ja kaikki oli aika lailla orkkista. Mutta meikä osti sitten kaverilta tuohon ton levykeulan, kun on se nyt vitusti parempia kaikkia. Niin, ja sitten takakeskiö meni silloin ekassa Oulun miitissä tänä vuonna. Kun en ollut kiristänyt rissaa, niin pamahti tuolta nuo pinnapultit poikki siitä keskiöstä. Mitäköhän tästä osais kerrota? No tämä oli aika lailla paskassa maalissa ja kaikkia. Tarakkaa ei ollut ja näin, että se on niinku nyt tuossa keväällä purettu ja maalattu. On se nyt vähän jo kärsinyt joka paikasta tuo maalipinta. Tankista varsinkin. Ei se oikein. Ja sitten yhteen väliin tämä tukijalka, kun se oli yläasennossa, niin se otti tuonne aina kunnolla, niin siitä on jäänyt tuonne kunnon jäljet kaikkia. Ja heiskat laitoin joku aika sitten, kun ei nyt mankilla pahemmin pysty enskailemaan, vaikka olisikin hyvät renkat, niin on nuo asfaltilla niin paljon paremmat ja on ne ihan siistit. Joo, kyllähän tässä kaikki sillain toimii. Jarrut ja valot eteen ja taakse ja tekniikka muutenkin. Kytkin joskus vähän vittuille, että saattaa luista. Pitää varmaan kattoo sitäkin vielä. Paitsi että ei tuokaan valo kyllä enää. On mulla onneksi kotona toinen hehku. Tuo IP:stä joku LED-hehku vaan, niin se ei kastu, kun ajoin kaatosotteessa. Sen jälkeen se. Mä voin oikeastaan näyttää mitä se tekee. Se ei oikein enää toimi. Tää laittaa uusia teipata, ettei pääse. Joo, eli se ei periaatteessa niinku näytä siinä mitään. Kyllä sinne virta menee, mutta noin. Tuo putki on. Se on vissiin Samuraista tuo alakukerro ja jostakin tuplaputkista tuo änkä. Siinä oli ihan vituumaiset äänet silloin. Vaihtoin villat uudet eikä ottanut mitään. Rupes vituuttaa ne isot äänet, niin nyt siinä on tuommoinen helvetin ruma patentti tuossa. Siinä on hitsattu varikka ja sitten vielä tuommoinen pilli tonne, että se nyt on tuommoinen. Ei mua niin kiinnosta. Tuossa on nätti patentti tuossa. Kun mulla on tuosta mennyt kierre ja en jaksa nyt alkaa laittaa sitä, kun ne on Glemmar. Ostin joku aika sitten Villovilta nämä iskaritkin, mulla oli ne entiset semmoista aivan paskat, ne hakkas joka hiastassa pohoja ja kukeuli. Ne oli semmoista paskat siinä. On tässä vähän jotain pientä patenttia. Tästä mulla lensi se systeemi tuosta pois. Siinäkin on tuommoinen. Sen piti olla aika väliaikainen, mutta onhan tuossa ollut nyt alusta asti. Hitsattu vaan rikka tuohon, että tämä ei mene tästä vittu. Ja sitten tämä lampun koppa on nippu sitten kasassa tuosta ja tuolta. Se meni kokonaan niinku kahteen osaan tosta, kun kerran näkkiin kytät tuossa kylällä ja ajoi niinku piiloon varsin silloin kun ei ollut änkkää eikä mitään, kun meni silloin putki poikki. Sitten siinä mudalla lähti eturengas alta, kun oli tuo heiska, niin meni tuo lampun koppa aivan paskaksi ja en jaksa vielä ostaa uutta, kun tuo oli justiin silloin ostettu vasta. Pyssyhän se noin.
Tässä on vaan vittumaiset nämä kiinnikkeet, että märmisee tässä ihan helvetisti tuolta väliin pitäisi laittaa jotakin tonne, että se väliin. Tarakankin maalasin justiin uusiksi ja pistin jonkunlaiset vahavikkeet tuohon. Kyllä se pitäisi oikeesti vetää tuolta tuonne asti, että se kestäisi, mutta on nyt vähän tossa apuna. Kilipi on nippusitteelläkin ja takavalo, reikäravalo ja nippusitteellä. No siinä miten sattuu. Onkohan tässä muut? Kaikki muu oikeastaan toimii. Mittaristo, niin, tai mittari, niin se näyttää koko ajan jotakin 30 vähän yli. Siinä ei oo sitä pyöritintä ollenkaan, tuolla ei oo mitään ja se on tuo jäänyt tuolle. En mä jaksa, en mä sillä mitään. En ois ihan varma mitä tämä kulkee, ei varmaan 70 kovempaa kuin niin keviät välit. Mitähän nuo tuolla? Eikö vois vielä ottaa tämän tästä kypärästä pois ja näytellä vähän lähempää noita patentteja. En mä tiedä, saattanut kyllä näkyä jo äskenkin ihan hyvin, mutta tuommoista paskaa. Tässä mulla ei oo mutteria koskaan, kun se pysyy hyvin ilmankin. Ja on pikaa kiinni. Tuossakin on tärkeä sauma, kun meni tuo tarakka silloin kokonaan poikki. Ja se kun piti hitsata kassaan, niin ajattelin samalla vetästä jonkunlaista ravonpätkät tuohon. Niin, ja tämä. Mulla ei ollenkaan tulupahattoa, se on vaan tuo johto tuossa pukattu, kun se oli semmonen se tulupahatto, että se lensi sitä koko ajan. Tai siis ei se vittu lentänyt mihinkään, kun vauhista lähti aina irti. En tiedä miten, mutta kokeilin sitten pitteellä puristella sitä tiukemmaksi, että se ei lähti siitä. Ei ruvennut pyssyä, en jaksa ostaa vielä uutta, kun tuo on tuolla aivan hyvää. Ei lähde ainakaan itsestään irti. Ja sitten tuolla on tuommoinen itse laitettu jousi, että pallauttaa paremmin tuo kytkin tuossa. Siinä. Ja. Ei saatana, tuokin paska. Tuo on ihan kauhean näköinen patentti, mutta mulla niinku tuo teepala hakkas tankkiin, kun mulla meni tuolta se stoppari paskaksi, että se pääsi kääntyy yli, niin siinä on pultti saatana hitsattu vaan tuo. Ei pääse ihan ottaa kummaltakaan puolen tankkiin kiinni. Siinä. MBF. Vanda. Jep. Siinäpä se varmaan sitten aika lailla ois. Kiitoksia kaikille tillaille, että 1000 on nytten täynnä. Sillain. Joo, katsellaan jos meikä pistää jotain ajelupätkää tai jotain vielä. En tiedä yhtä. Ei vittu. Oli vissi vähän. Vittu, että meni lintas. Ja tulee bensaa. Ei vittu.